huomenta päivää. Täällä jälleen kerran Nelivarvas pienen alkujonnon ja Nameless FTPn parissa. Kyllä, minulla tulee tuossa hieman matskua sitten, kun me tulee hieman porukkaa täällä pelaamassa. Ja taisteluveikkiksen pojat taisivat vielä samaan aikaan striimata, niin näitä puiston rakennusta ja kuulette meidän juttelua, mitä me yleensä keskenään jutellaan. Saatte vähän tämmöstä koodausta pojat teki siinä, niin juttu menee sekopäiseksi ja puistoa näettekö mä rakennan ja näitä hienoja penkkidesainin tein, onnistun tekemään sen puistopenkiltä, näyttää just sillä sopivalta puistopenkillä. Oikein romanttinen meno täällä puistossa, jos ei satais, tämä puisto ei ole vielä valmis, mutta kyllä tämä tästä. Eli seuraavaksi menemme materiaaliin, mitä kuvattiin tuossa sekopäisesti. Kaksi vaatusta ruutua. Totallinen hiljaisuus siinä vaiheessa, kun mä hoksasin, että mulla on kavalevillä tilaa ja... Nyt me pystytään pikseli piirtämään. Haluatko tehdä motopeli? Tää on siis se on motopeli. Meidän pitää klaraa toi terminaali. Meidän pitää säätää tuolta venas. Sä oot tuttu Term API:n kanssa, vai mitä? Ei, mä oon vasta aloittelija tässä hommassa. No, mä linkkaan sulle Term API:n. Se menee nyt tonne Namelessin tonne chattiin, jos joku toinenkin tarvii sitä. Niin, toi Term API, se sisältää kaiken, mitä sä voit ikinä tarvita tuolla. Niin se, mitä sä tarvit aika paljon, todennäköisesti tässä on term.clear, mutta kun sä et aja niitä termille, kun sä ajat ne monitorille. Aha, sä pelaat matopeliä, okei. Täällä se monitori näkyy, mutta oli... Oli ihan pakko aloittaa matopelipelä. Yhdet koodaa tietokonetta ja yksi rakentaa puiston penkkejä. No varmasti vuosisadan mielenkiintoinen video tulee multa. Mutta ei puistoa voi olla olemassa ilman penkkejä. Eikä tietokoneita voi olla ilman puistoja. Niin. Tuo oli randomi heitto, mut joo. Miten se liittyy edes asiaan? Ei se liittynyt. Kirsikkapuu alle, pitäisikö tehdä penkki? Ei se toimi siinä. Niin. Kun sä haluat ajaa jonkun term-komennon, esimerkiksi term.write, term.clear, term.clearline, term.getcursor, niin edelleen. Mm-hmm. Ne sä ajat silleen, niin kuin kirjoitat sen termin sijasta siihen monitor. Tää on sitä objektiohjelmointia. Nyt sun pitää tajuta tää asia. Sun term on nyt monitor. Mä tajusin jo. Just äsken monitor.vorm. Mut ei tullu vormsiin. Saanko mennä hakkaa päätä nyt edes? Onko sitten run? Sitten run. Ei. Siis, mitä sä nyt, mitä sä yrität tehdä tällä hetkellä siellä? Siirtä se matopeli tonne näyttöön. Eikö se sun monitor? Mä näytän sulle, mitä sä tehdään. Tuon mäkin olisin epätän saattanut muistaa. Noni. Voiko sitä pelata kosketusnäytöllä? Ei. Ei voi. Jos sä haluat pelaa sitä, sun pitää avaa tää konsole täältä, ja sit sun pitää tirkistellä siitä jotenkin epätoivoisesti tonne ruudun. Niin tuo ois vaikee. Miks se mato ei liiku? Painanpa johonkin suuntaan. Mä heiluttelen. Me löydettiin bugi. Näyttö ei päivity reaaliajassa. Se ei päivity ollenkaan. Paina taas Ctrl-T. Mä haluan näitä penkkejä muuallekin, kun pelkkään puolet. Terminator lukee. Toi periaatteessa pitäisi ensin säätää koodaa kosketusnäytöksi toi monitori ja sen jälkeen ajaa matopeli viitsiksi. Vastaavaisesti toimii kosketusnäytön kanssa toi peli. Musta tuntuu, että se on koodattu silleen, että se toimii vaan keypressillä. Siinähän sulle Sam sai tekemistä. Tee matopeli, joka toimii kosketusnäytöllä. No, tietenkin mä voisin yrittää kopsaa sitä tuolta rommilta ja sitten lähteä editoimaan sitä, mutta... Samsa ja hetket.
olisi varmaan... Se varmaan teki vaan kerran, kun mä tota... Toi yksi tyyppi sanoi, että mun pitäisi editoida sitä yhtämmöistä pluginia, niin toimii sen jonkun serverin kanssa, niin se oli sukellut syvään tommoseen Java codebaseen, ja sit siitä ei tajua yhtään mitä. Monta tuhatta riviä koodia, ja... Itekin hukassa, niinkö? Niin siellä ei ollut minkäänlaisia kommentteja kirjoitettu, että miten mikäkin asia toimii, niin... Mm, ne on noita... Kun katsoo noita computercraft-ohjelmia tuolta, niin... Foorumeilla niin välillä miettii, että niin mikäs tossa on järki tässä ohjelmassa, kun ammattikoodaritkaan keksitty, miten se toimii. Mm. Sä tarvitset sellaisia oikeita Unix-hakkereita siihen, jotka niinku löytää, tai ne koodaa puhtaasti silleen, että ne kirjoittaa vaan tonne jonnekin binääridumppiin. Kiva huomata, että mulla on cheat mode päälle tossa, kun mä kävin tekemään nää penkin testivideokset. Ja nauhoitukset päällä. Nyt bustas, että mä käyn kokeilemaan singlessä asiat. Mä en nyt pysty olemaan valvomatta sua. Sä et voikaan lähteä. Mä haluun nähdä, että löytääkö se tän bugi. Bugi, ötökön. Ei hitto, se löysi se. Noniin, täydellistä. Katsotaan, lähteekö tää toimii. Ehkä, ehkä ei. Monitor.printti ei ole olemassa. Käypä katsoa se Term API. Siellä on sellainen kuin monitor.write. Kokeile sitä. Printtikin joskus on toiminut. Printti toimii, mutta se toimii vaan sen, tota, toimii vaan sen tämänhetkisen monitorin kanssa. Se on kato lua. Meidän pitää käyttää näitä tota, kirjastoja tähän hommaan. No ei ehkä miekalla pysty tota, noita penki. Noita mikro... blokkeja. Red Power. Siltä, että sä settasit se tota test colorin kans whiteiks. Meidän pitää säätää edikseen tota tekstikolori myöskin. Haluatko, että mä teen tähän semmosen nopea funktio, mikä täyttää tän ruudun valkoisella? Se siis ruutu pitäis, siinä on kato tuo Venä. Siis meidän pitää saada toi näyttö valkoiseksi ja tekstit eri värillä. Niin, haluaisin, että mä teen sen. Voin tehdä sulle tämmösen semmosen tota, aliohjelman, joka tekee tosta ruudusta valkoista. Toi menee aika vielä monen matkan kautta. Ei vielä. Heti kun mä oon valmis, niin sit sä voit alkaa vaan koodaa siitä suoraan. Sä et edes näe, että se juttu on siellä toiminnassa. Se pitää sen aina valkoisen. Niin se ei tarvii tehdä mitään sille jutulle. Mä vaan teen sulle tämmösen semmosen pikaisen aliohjelman. Katsotaan toiminko. Ei. Valkoinen strippi tuolla kulmassa. Annapas kun mä näytän. Ennen kuin tää sun ohjelma alkaa, mä koodaan tänne yhden funktion. Jos mä vaan muistan, mitä funktioita koodataan luossa. Hetki, kun Samsakin joutuu miettimään, että mitä sanoo. Joo. Sitten miten tää jatkuu tästä? Mun pitää käydä äkkiä tuolta toi luon dokumentaatio auki. Tämmös lua function declaration. Okei. Okay. Mä oon koodannut C-tä, C++-aa, Pythonia ja Javaa ja kaikkea tämmöstä, niin mä en voi muistaa, miten luossa nää tehdään. Aini jo tälleen nää mennä. Okei. Okay. Sitten pitää laittaa endi. Sitten meidän pitää vaan tehdä tarpeeksi, tota, että me printataan tyhjää tonne. Monitor set background colors.white. Sitten meidän pitää pyyhkiä tuossa alempana rivinä toi. Hello. Osaan kirjoittaa .com. Sitten meidän pitää katsoa tuolta Term API:stä, että mitä kaikkea kivaa täältä löytyy. Te koodatte ja mä rakennan puistoa. Tää on varmasti hauska katsottava tulevaisuudessa. Juu, ei niin. Ei hitsi viekö, meillä on täältä semmonen kuin Term Redirect. Tästä tulee kivaa. Montako tota... mun pitää tehdä tähän yksi pieni juttu, eikö? Ensin mun pitää selvittää, miten while loopi toimii. Aina se oli while... Me ilmoitetaan, että
A on 0. Voitaisiin täyttää for loopillakin, mutta mä en jaksa. Well, A on pienempi kuin tää 900 do end. Haluatko te yrittää mun katsojille selittää, mitä te teette? Haluatko, että mä puhun koodipa? Puhun selvää suomea. mun katsojen keski-ikä on suurin piirtein 14. Päättää siitä. Sitten tästä ei kyllä tule mitään. Sori. Toi isona me yritetään saada monitori, mikä näyttäisi mustan valon sijaan valkustan valoa. Niin, tässähän monitorin väri vaihdettu, mikä onnistuu Advasen monitorilla. Sieltä tulee kumminkin joku nerokas kommentti jossain vaiheessa, että joo, näin se voi tehdä. Sitten Samsa takoo päätä seinään. Herralla. Mä en tajua, minkä takia mä teen tätä näin, mutta mä teen sen nyt näin. Tämä voisi tehdä lyhyemmälläkin tavalla, mutta mä en tee sitä. Ui, että täällä osuu just yksi penkki katuvalo, ole oikein kunnon murhaamispaikka. Monitor.right. Katsotaan, miten kauas me päästään 900, ja sitten jos me ei päästä tarpeeksi pitkälle, niin sitten on jotain pielessä. Ennen kuin me tehdään nämä, niin mä vedän tosta se. Ehkä meidän pitää kumminkin heittää tonne noi sulut. Ihan vain sen takia, että me ilmoitetaan, että tää on funktio. Se on funktio. Sitten kutsutaan tota. Anja, tää menee jumiin, jos me päästetään se noin. A on A plus 1. Haluaisiko tää, että sä tulla, ei tätä saa serverillä? En oo, kun mä testaan. Kyllä mä saan siellä chestien kanssa toimimaan jo. Noniin. Ja nyt jatkossa se, sitten se loppuohjelma, niin nyt sen pitäisi tulostaa ne. Sä voit editoida nyt sinne niitä ihan, näitä sun kaikkia hienoja monitor.writeja, mutta ensin se kannattaisi, toi on säädetty hassusti, tää term, text color, muista, että term on monitor. Ja nyt kun mä ajan sen tuolta. Ainia hitto veikään, mä unohdin tän yhden asian vielä. Tän aliohjelman pitää olla kiltti sun ohjelmalla, joten meidän pitää pistää tuolta yks go to lause. Monitor.piste. Set cursor pos. X0. Se pitää olla yksi sen. Koska tässä luossa on se typerä juttu, että noi listat alkaa. Noniin, kato, näet sä. Jep. Noniin, nyt jatkat vaan koodaamista. Älä koske siihen mun funktion kooliin, koska sitten jos sä poistat sen funktion sieltä, niin sitten käy hassusti. Mitäs tässä on alempana toi osio, kun monitor peripheralla wrap-top, monitor sen background colors white? Sehän periaatteessa meillä on tuolla ylhäällä. Joo, on. Sinänsä. Sen voi ottaa pois, jos sä haluat. Otetaan pois, mikä turha pitää ylimääräistä. Pidetään koodi puhtaana. No, mä ajattelin, että pidetään tää koodi sellaisena, että sä tiedät, että... No siis mulle riittää, että mä tiedän, että ylhäällä on toi, mitä me tarvitaan. Tarvittaessa lisää se 900 määrä isommalle. Okei, nyt sen pitäisi olla silleen, että nyt jos sä vaan kirjoitat siihen tän nykyisen tekstin alapuolelle kaiken, mitä sä haluat, niin kuin... sen koodin tekevän, niin sit se mitäs toimii ihan täydellisesti. Niin mä tajusin, että se toimis näin. Okei. Mä en. No mitä haju, mitä te puhutte, niin varmaan puolella mun supaistakin kuuntelevat suu auki tätä videota. Mulla on lead hacksereita. Sitten toi ensimmäinen ammubox pitäisi saada keskelle, niin se olisi periaatteessa center. Right, ja sitten... se on sisällä oleva muutos. Keskitetty ja saada isomman kokoiseksi. Kuinka kauan monta merkkiä tässä on? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 merkkiä. Siis mä puhun siitä, että kuinka monta merkkiä tulee vetää monitoria. Ei yhtään tieto. Advance semmoistaks, niin sen pystyy yhden pikselille laittamaan merkki. Niin sitä voi skaalaa, jos haluaa.
jos oikein muista. No kokeillaan näin. Sitten mä tarvin ihan lampun toloppia, ja sitten mä tarvin lampuja. Mä tarvin kohta lisää lampujakin. Hirveet väärät mennyt lampuja tähän puista. Ei vielä ihan keskellä. Se voi tehdä noin, tai sitten voit käyttää sitä set cursor pos. Mut muista, että term on monitor. Mä en voi niinku oikeesti painottaa tätä asiaa tarpeeksi. Te? Jos sä teet jotain termillä, se ei näy tuolla ruudulla. Pitää tehdä kaikki monitorilla. Mutta ei mitään. Unohda. Jokin monimutkainen kysymys oli selvästi tulossa. Joo. Yhdet koodaa. No, kaikki on tässä niin kauan, kun ei tarvii kysyä. Mietin sitä. Minä mietin. Tain... Miten saa parrelleista tavaraa ulos? Parrelleista saa alalta ulos. Mun pitäisi tosiaan käydä. Esimerkiksi Retvierillä. Hei, mä käyn katsomaan, miten neljä pärjää. Ryhmäkäät ei onnistunut tuolla testimaailmassa. Mitä sä tulet katsoa? Mä tuun katsoa, miten nämä sun hienot penkit toimii. Haluatko tulla istumun kanssa romanttisesti puiston penkillä? Totta ihmeessä. No ei. Ai pusi, hali, oho, nyt karkas käsistä, mä menin susissa. Nyt voi hittaa. Tiesi, että tuon talon jättäminen oli väärä idea. Väärä päätös. Huono idea. Nyt rupes kaduttaa. Joo. Ehkä mä haluun vaan takaisin tuonne talon sisäpuolelle. Ja... Takaisin turvallisen tietokoneen ääreen. Niin, turvallisen tietokoneen ääreen katteles. No siellä on Mihaakin, ei. Se ei ole turvallinen. Siellä on toistaiseksi turvallisempaa. Toistaiseksi. Niin kauan kun se keskittyy tohon ohjelmaan, niin kauan kaikki on hyvin. Toivon mukaan. Niin. Aina saa toivoa. Sori. Nämä Red Powerin Gage Lightit ei ole kovin tehokkaita. Ja mä en ihan joka puuhun haluaisi hyönteisiä tunkea. Mulla on parempi idea, miten mä saan sen hoitettu. Sulla on parempi idea. Hetki. Tämä auki. Näytä mulle nämä. Mihaki, housut jalkaa. Ne on jalassa. Mutta tämä auki. Mitä sinä... Toi oli erittäin epäilyttävä. Sivu auki. Neli. Kaikki ei niin perua kuin sinä. Paraskin ei ainakaan kokoaikaisesti. Paraskin puhui. On mullakin välillä tauko peruuksestani. Silloin kun sä nukut? No ei, silloin kun mä keskityn heitän koodaamaan. Aina miehä. Mä en rupea esittää mitä mä en oo ees nukkuessa. Mistä toi ääni? Hei, nyt on liian hiljasta. Puhukaa. Pala. Mitäkin ne keskustelun loppu, mutta varmaan joku hyvä alkuspiikki tähän videoon kyllä vetää, että hei, tässä saa kuunnella, kun graafikko ja koodari puhuvat, keskustelevat. Mikä on tulos? Hiljaisia hetkiä. Minulla on parempi idea. No mä olin yksi kerta niin isän työpaikalla. Siellä oli tää yksi kaveri kertoi, miten suomalaiset nämä koodaajat keskusteli keskenään. Ne oli tunnin hiljaa, sitten toinen huutaa täysin Ubuntu, toinen tyyppi huutaa vastaukseksi täysin CentOS ja sitten ne jatkaa töitä. Siellä on ollut varmaan mitä hemmettiä. Täällä on menossa tilanne sivusta katsojilla. Tää peli tarvii kahvinkeittimen. Onks meillä kahvinkeitti? Voidaanko me craftaa sen? Mä en oo vielä saanut kahvipupuja aikaiseksi. No, me tarvitaan sellainen, niin sitten tää koodaaminen on täydellistä täällä. Toimistosimulaattori 2013. Vittu, mikä oli koodin numero, että sä tekee näitä bokseja? Mä muistan, kun tää on ainoastaan syntaksi. Bokseja. Tämmösi...
Tekstisymboli. Toi... on olemassa myös tekstisymboli-variaatio, jos haluaa. Mä en tiedä mistään muusta, mikä on ASCII ulkopuolella, paitsi ääkköset ja ykköset. Mitä ne on? Tää on... Täällä on mitä mielenkiintoista kokemusta. Mulla on lamppu, ja sen vieressä on blokkipäivitysongelma. Muista, se on alt joku. Kapokki. Se oli alt joku 15 vai alt 16, mut en sen enää. Tikkapoppi. Eikö mulla ole suuria tikkejä oikeesti? Jaha, sähköpostia pukkaa. Sähköposti. Se on taas yksi vlogikanava, jolla ei ole yhtään video. Jaha. Niitä on aina. Ne on ihan mielenkiintoisia. Järkittävät noita vlogikanavia. No aika lailla. Okei. Nyt mun pitäis vaan saada tosta, mikäli advanced, tai mikä onko automatic crafting tablist, noi leivät ulos. Automatic crafting table, siihen sä tarvit tuon wooden pipe. Joo. Muista, että se osaa ottaa sitten viereessä sitä inventoriostakin. Että sun ei tarvitse niitä sinne erikseen pumpata. Uusiksi vedetään. Unohtuko? Tää on tää testaamista. Kysy, kato. Joku haluu yrittää itekin jotain. Ei se koko ajan kysy. Mä unohin yhden asian. Valnutri proppii noita valnutteja, niinpä mulla on kohta inventoria täynnä valnuttia. Mikä se on muuten pähkinä? Mulla on valoteknisiä ongelmia. Ja mä teen tämän. Apuva. Tulisiko se näin? Ei noin. Koitan nyt mennä sinne oikeaan paikkaan. Tekis tämmösen ison tolopan tähän. Tää on just semmonen paikka, mikä toimii. Joo, ja Neli puhuu täällä itekseen varmaan. Joo, niinhän sä teet. Aika perus. Peruspäivä. Ei siinä ole mitään uutta. Siis kaikkihan me tehdään silleen, kun me pelataan single player pelejä. Keskustellaan itsekseen. Niin, ja nyt pelataan multiplayerissa ja kaikki on vaan hiljaa. Kaikki pelaa multiplayerissa, niin kuin, tai multiplayerissa single playeri. Reilu meno. No, mä tässä yritän vaan katsoa, että täällä koodailut sujuu ja... No nyt meillä ei ole sentään jatkuvaa tappelua täällä. Niin. Onko täällä toimii tää yhteistyökin nyt? Yks spawnable blokki jäät. Kaikilla valokikkailu. Antaa olla, se on melko pieni todennäköisyys, että siihen spawn. Vaan mitä? Ei hito, täällähän on oikein kunnon... Täällä on vitsi oikein ASCII-grafiikkaa tulos. Ihankin kun tekee graafista kuulee. Joo. Tää on tätä, mitä mä en jaksa. Mihankin on graafikko. Mä voin kuvitella, mitä te saatte kaksistaan sillä aikaa. Me tehdään vitsi Call of Duty Modern Warfare 4. Jep, se on... Computer graphics. Mä saan toimimaan tää. Hyvä. Ja tää on erittäin pienessä tilassakin vielä. No erinomaisesti. Ei oo ku kaksi putkea tuossa koko systeemissä. Sais vielä yhdelläkin melkeinpä. Mä tuun kohta vilikasen, sä saat saman tien videolle se ulos, mitä sä näet. Juttu tänne yksin pelin puolelle vilkaisemaan tätä valmistautumista. Mä luulin, että sä täällä jo toteutat siihen barriin sitä. Mä voisin testata se ekana. Turhaa työtä siellä rupeat tekemään. Tosta turhaan työn siellä jossain muualla. Okei, nyt mulla on jotain tekee. Missin kaatu. Luka, sä oot sisällä. Joo, mutta mulla on ruskea ruutu. Juu, errori. Mulla kaatu. Mulla kaatu. No niin,
Katsafailee. Tuli errori. Sulla on errori. Skeruut. Hyi sua. Ja sen jälkeen tuli errori. Errori vielä. Nyt meni huonosti. Joo. Mm. Mega eksyksissä omassa puistossa. Oh. Mm. Explorer.exe on lakannut toimimasta. En oo kattonut sitä sitten sen jälkeen kuin Assassin's Creed. Explorer on itse asiassa hyvinkin tärkeä ohjelma. Joo, se on jännä, vaikka sen sammasta se on aina päällä. Ja kato, kun sieltä tulee kaikki. Explorer on se ohjelma, jolla se selaa kaikki sun tiedosta tänne. No kyllä minä nyt tajusin sen. Niin sä tajusit sen, mutta mä selitin nelillekin ihan vaan varmuuden vuoksi. Kyllä mä sen tajusin. Mä selitin nelin tilaajille ihan varmuuden vuoksi. Luet sä, että ne ymmärs. Älkää aliarviika, ne on varmasti fiksumpi kuin minä. Se ei kyllä paljon vaadi, mutta... No mä vaan yritin turvautua hätäselitykseen, että mä voin päteä. Ai säkin tykät pätemisestä. Joo. Ei se mitään selittämistä tarvii. No tossa. Mutta et sä voi päteä, jos sä sanot, että joo, nyt mä aion päteä. Ei mä nyt oo pätemässä, mutta mä yleensä päten. Mä puhuin mun omasta pätemisestä. Täällä nyt olla pätee tässä. Tää ei oo nyt ihan sitä, mitä mä haluaisin. Sun pitää heittää endlinee. Line and day. Mitä ikinä. Haluut sä nähdä? Mä helpin. Miten varmaan jossain välissä käy kattoo tota koodia sun pahille. Mitä ne tekee sille? Kato, sun pitää etten rivien loppuun sun pitää kirjoittaa tämmönen. Toi kertoo, että tässä loppuu rivi. Toi printti on paljon niinku hienostuneempi siinä mielessä, että se printti ei tarvii tällaisia säätöä. Mm. Eikö sitä yhdelle tommoselle palstalle suun suotakaan? Mitä? Kun mä ajattelin, kun tässä on niin monta riviä silleen tota monitor raitti, että sitä ei ole ikinä saanut kuin yhdellä rivillä. Ei mitään hajoo. Älkää multa kysytä, mitä ne puhuu sitten kommentissa, ne puhuu jotakin, mitä mä mennään nyt katsomaan. Mm. Me avaamme sen, teen koodipätkeen, mitä ihmettä te teette sille. Täällä on kolme jätkää seisoo tietokoneessa rivissä. Nop. Tähän hittoo se nyt oikein mennä. Teillä on ammo. Lainendien pitäis kyllä toimia tässä. Teillä on... Risu, kysymysmerkki, risu. Mä vaan luen tämän teille. Risuaita. Väli, kysymysmerkki, risuaikata. Väli, risu. Pojat. Mm. Totean kieli on mitä mielenkiintoista. Se on kato 101010101 kysymysmerkki. Unohtui mitä oli asia. 1010. Eli te ette itsekään tiedä mitä te teette sillä. Tiedetään. Joo, mä järsin tällä pähkinöitä, josta saa niinku puolikkaan ruokapalkinnosta. Elikkä mikä se olisi vaihtoehto? No noihin, mitä mä olin tekemässä mun puistossa. Ei hitto. Jaa. Nää on unohtanut... Ainoastaan mikä voi laittaa sleepi siihen väliin. Haluatko sä, että mä koodaan sulle taas uuden funktion tänne? Mä teen sulle sellaisen funktion kuin newline, joka tää tekee sen, mitä meidän pitäisi saada joka ikisen noitten tekstien loppu. Mites tää menee täältä? Local monitor on yhtä suuri kuin peripheral.wrap. Mä inhoan, kun pitää aina tehdä tämmösiä, mutta ei voi mitään. Sitten... Koodarit. He eivät tiedä edes, mitä he haluavat. Elämä on. Mä voin miettiä, että Samsa menee elämänsä ekaa kertaa johonkin hienosta huoratalo. Siis mä en halua blondia, koska se on blondi, mutta mä haluan blondia sen takia, koska se on blondi. Niin. Ainahan se niin meneekin.
Mutta sitten mä haluan ton tumman värin, koska se on tumma. Mutta silti mä en halua tummaa, koska se ei oo blondi. Toisin sanoen sä haluat tumman ihan sen tytön, mikä on blondattu. Mutta kun se on blondattu, niin se on väärin. Sä haluat sen luonnollisen blondin. Elämä on. Siinä vaiheessa ei jää mitään, kun laittaa se ottaa sitten. Siinä vaiheessa kannettava ja koodaa itselleen virtuaalitytön. Koska kaikki siinä on sen jälkeen luonut. Already done that. Mä koodasin yksi päivä sellaisen keinoäly, mikä oli vähän niin kuin keinoäly, mutta se oli kyllä tyhmä. Tiedätkö kuinka helppo blondi on koodata? Se tarvitsee osata. Sellainen se oli. Siihen liittää Microsofti. Siihen ei tarvitse koodaa, se on Microsoft. Ei joka ikisen koneesta. No, Cleverbotin kanssa voi aina lähteä seukkaan. Samside 8:llä. Kannettava kone sinä, Cleverbot. I love you. Okei. Sä bännit, tää sapakit sieltäkin. Hyvin vittuilla sulle, Samsai. Halo? Jaa, kuka sieltä tuli? Mikko Fikin liittyy puheella ja pääsee videollekin. Mikko Fikin on näitä taisteluvekkiksen mies. Joo. Vuoria. Hei. Tästä joo. Tulee niin turpa. Ei, joo, ei. Ei, hetkinen! Hitto, mä tajusin justiin sen, mitä mä haluun. No, älytsit sä, että sä haluutkin nyt tumma ihossa. Ei, mä tiedän, mitä mä haluun tältä ohjelmalta. Pitää mä teen kolmannen funktion. Tää toimii kuin unelma, tää juttu. Meillä on kauheasti kaikkea muuta paitsi repairia. TXT. Yksi repairi tullut ja mä käytin sen mun laseihin, koska mä halusin, että kukaan muu ei kerkeä varastaa sitä ennen kuin mä otan sen itselleni. Niin olisi tullut antaa mulle sitä. Ahne. Oletin, että itse tarvitsee enemmän. Etkä tarvii. No mulla on sitten ollut. Sielläkö se pari päivää pyörii, niin kyllä se. Mut se ei pyöri silloin, kun se ei pyöri silloin, kun kukaan ei ole silloin. Mun mielestä silleen silloin junk loaderi. Niin, kun sä oot kahdelle chunkille sen levittänyt. Niin. Koska yhdelle, niin se olisi voinut spotloaderin vaan lyö päälle. Niin. Nyt se joutui lyömään ainakin kolme, mitä mä kattelin tuolla F9, niin se on kolmella sunkilla ainakin. Niin, kun ne menee ne putket sinne sivuun. No niin. Sun pitää kehittää kun sunkloaderissa. Sillä että esimerkiksi tuo... Landmarkia. On 9x3 alue. Sunkki. Jep. Niinhän se tarvii enderpearlia, niin esimerkiksi sä voisit laittaa sinne pari enderpearlia, niin se on 24 tuntia päällä. Niin. Tai sinne tarvitsee joku niin, endiin joku blaze, ei blaze, kun tää enderman formi. Miks? Et me saadaan niitä enderpearlia siihen. Me saadaan aika helposti niitä, me pystytään rautaa. Ai niitähän voi craftaa. Niin, invalidsa. Rautaa voi transmuttaa, että kuten huomat. No, mä löysin spider spawnerin. Tuossa bossan ympärillä on vähän järjettävää. Mä löysin siniä satuloita. Mä taisin unohtaa sen sinne jo maan alle. Siinä nurmikolla. No niin, mä herkkaan sen jotenkin. Nyt mä opetan sulle tärkeä juttu. Mä koodasin tänne tällaiset funktiot kuin NL eli new line ja sitten mprint. Niin jos sä haluat käyttää monitor.writea, sun pitää kirjoittaa sinne perään toi NL. Funktio, mutta sitten sä voit käyttää tätä mprinttiä täällä, mikä tulostaa. Siis se toimii vähän niin kuin print-komento. Okay. Okay. Niin, käytä tuota mprinttiä, niin sillä sä saat noin kaikki tekstit näytölle hyvin. Okay. No siisti näköisiä nämä kärpäslamput täällä puistossa. Niin ne fireflies. Ei kun nämä... Ne on fireflies. En mä niistä oikeasta kärpäsistä puhu, mä puhun näistä... Mitä mä oon rakennellut? Niin, näitä tolppien päässä olevia. Joo, mä kehittelen. Tiedätkö sä, kato, ne on semmosia, jotka roikkuu sinne päin, lentää kärpäinen ja sinne saa sähköiskuja kuolee. Eikö näytäkin semmosilta? Enpä miettinyt. Onks tässä puistofiilis? Kai tässä on. On siinä. Sillä mä esitän, onko tässä puistofiilis? Kai. Täällä on penkkejä, missä voi romanttisesti istua iltaan. Niin. Onhan meillä ei wildei mitään. Mä ajattelin tulla kattoon, mut sit nyt käännyinkin ympäri tossa ensimmäisen penkin kohdalla. Yeah.
Sitten voit myöskin tota, käyttää sitä set text scaleen, niin sillä sä voit saada, miten iso toi teksti on tossa. Meiltähän on ihan just kaikki pihvit loppu. No toi olisi kannattanut mieluummin laittaa ehkä tekstikaleella. Sieltä lisää. Viimeksi kun mä yritin kokata, niin sit tuli valittaa. Ei kun tuolla chestissä on jo valmiin niin paljon. Niin, ja sä sanoit, että pihvit loppu. Mutta nytkö, jos ne on lopussa, niin sitten voi. Okei. Okay. Mä heitän sulle tonne, että miten toi toimii toi monitor.settextscale. Mä heitän sen sulle tonne. Mutta se joskus saattoi Skype-sottakin näkymään, että saisi kaikki mukaan videolla. Kaikki mukana videolla, jopa ne, mitkä eivät uskalla puhua. Mulla on tässä striimissä tossa oikeassa yläkulmassa aina, että kuka puhuu, niin se välkkyy sille. Aa, sulla on striimi päällä. Joo. Nyt tulee leipää hienosti. No nyt meillä on leipä, meillä on meloni. Alko tulla vilkaisemaan. Meillä on meloni, tuo pumppingin ruokafarmi. Mä oon erittäin moderni. Tässä kestää 1000 vuotta, että tulee täyteen tää. Barrelin, kun sä teit. Juu. Meillä on jo 11 Disjunction 3 kirjaa siellä. Ei saa nauraa. Saisit tietenkin mun vaattaa filleri. Ei paska, ei se toimi filleri. Ei niin. Arva kokeilinko. Näinkö filleriä vaan filteriä. Mitä tarkoit? Sitten sulla on tuo barreli väärinpäin. Tuo ei päivitä kuvaa. Siis kyllä mulla tossa on toi 11 leipää. Aha, niin. Mulla ei. Miten se? Kyllä mikä sinne sinne nimi? Mulla ei. Sä oot videolta tarkistettu. Nää lampaat on kyllä vähän äänekkäitä tässä. Jos... Kuka on taas tappanut näitä lampaita täältä? En minä. Mikko, oot sä taas sanonut, en. Miten Sirsi toimii? En, se oli Taisis silloin. Jaha. No hieno, kun pojat ei osaa käyttää Sirsi. En mä tiedä, kun se vanilakamaa, huikamaa. Niin. No niin, älyttömän kalliita, hei. 2 ingottia rautaa, ja meillä ei ole sitä kun... Ai niin, meillä on... 5 miljoonaa tuota stäkkiä tuolla meidän varastossa. 700 stäkkiä, että ja katsotaanpas paljon se lukumäärä. Mä käyn hiiren oikealla napauttaan barreli. Sitä on 48 082 kappaletta. En ollut minä, joka ne tappoi. Varmaan joku vahingossa huitaisi olla Sword of Jepsurille. Sä oot vähän kateellinen, kun sulla ei ole sellaista, niinkö? No, vähän. Mä pistin Villenkin raatamaan mun puolessa semmoista mulla. Se on hyvä tämmöinen fluksi, eipä se ikinä lähti. Mä en ois käyttänyt tällä normimallossa nyt pitkään aikaan näitä Thumbcraft-kamppeita, mutta joka aksia. Mä oon käyttänyt mun laseja. No, mulla päässä nimittäin iso repairi. Mä haluun heittää tota Mikkoffi Enderpearl. No heitäpä. Mulla on tää kiva sauva. Mikä ihan näyttää jollakin hieromaa sauvalta. Nyt vasta älyy se. Spare of the Twilight. Mä haluan ampua sauvaa. Ketä tehtiin? Noo! Sä tulit just sopivasti. Au! Sitten mihakia takaapäin vielä. Eipä kyllä oikeastaan tuntunut. Menikö yksi sydän siitä? Sittenkö se pahis, millä tämä oli, niin heitti, niin se melkein tappoi yhdellä iskulla. No joo, se veti mulle. Ei sekään vetänyt kuin puolta sydäntä. 34 leipää jo. Multa. No mulla on kaikissa Protection IV, mitä mulla on. Koska tykkään Enchantata. Enchantas on tää peli yksi hauskimmista asioista. Älä huoli, kohta meidän robotit tekee sen sun puolesta. Ne tekee jo. Meneekö enää Anvilillä lyöminen? Tulla tänne toiseen maailmaan, kerätä sieltä ne... mitä haluaa ja... toisessa mennä tonne manuaalifarmille, kevää sen verran expaa, mitä tarvii. Mä otan tänne 84 tunniksi pyörii. Niin, eli 2 enderpearlia käytät. Joo. Ankoriin. No. Maailman ankkuri. Jos se siis on fine kaikille, niin mä teen sen. Ei se sillä 24 tunnissa, mä en tiedä kuinka tehokkaasti se toimii, minkälaisella aikavälillä tulee. Mutta mä esimerkiksi ajattelin käydä laittaa siihen placeen sitten, kun jos joku vihtisi tehdä ne laserit ja portit, niin että se lähettää redstone signaali, sitten kun se barreli on täys, niin se sammuttaa se homma. Gate. Miten se tähän kattoon vaikka? Tohon noin. Siis mikä?
World Anchor. Niin, no johonkin laittaa. Ah, mikki mennä tippuu päästä. Aha, 67 stackia Blaze Rode. Voisiko ne katsoa mun turtlaita sillä välin kun... Voiskaan röö kyllä. Jaki, se on lapsia kuulolla. Joo, sämä. Nyt lapset järkyttyy. Röökyllä on kuitenkin. Siellä voi olla pikkutyttöjäkin, jotka on ihastunut sinuun. Oh yeah! Teka myy, en oo varma toimiko Spavlerin junklaan. Mihaki, oikeesti, mulla on nauhoitukset päällä. Kannat kohta poliisi siellä, että koputtele, kun saa Dante oven takaa. Niin, missä se turtle on? Nää turtlet on niin tyhmiä. Ei oikeesti, missä se on oikeesti? Missä se turtle on? Turtlet on tasan niin tyhmiä, kun sä koodaat ne. Keitsilampi hajas nopeammin tota hirveellä pikillä. Helvetti, soiku. Aha. Eikö sehän turtut ole vieläkään päässyt pohjalle? Ei, ilmeisesti. Katsotaan, kun ne törmää mobiin, niin... Niinpä. Sinne lyö sitä kerran. Sitä maan päältä alas. Jos aurinko sitten aina käristä siis välillä niin. Niin. Twilightissa sitä käyvontaa, kun ne monglerit ei palaa auringonvalossa. Niitä oli ihan järjettömästi siellä. Mulla oli siis videokin siitä. Se on hyvä tässä vaiheessa. Ei olekaan. Vähän, ei kun väärä väärä kansio. Täällä on EHC-ta. Eikö EHC on horma? On. Ai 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 ai. Tässä on tää video, jonka mä otin silloin. Mutta näet monglerit oli ihan älyttömästi. Random polkuja. Kattokaa. Tulee parhaimman näköiset, kun vaan randomisti rikkoo blokkeja. Juu. Niitä tässä oli kyllä enemmän yhdessä vaiheessa, mutta... Ei randomisti rikkoa, niin se ei ole niin hyvän näköinen. Niitä oli yhdessä vaiheessa enemmän, mutta mä tapoin niitä ihan älyttömästi, koska ne mekein tappoi mut heti, kun mä menin siellä lähellä. Meidän monglerit on niin pahoita. Kyllä ne tekee puolisydäntä damagea kaikki, aina välillä. Koitan nyt ymmärtää, että ne vaan tykkää susta. Ne tykkää liikaa, mä melkein kuolen siihen. Antaa hieno polku. Mä hukun niiden rakkauteen. Ne hukuttaa mut niiden rakkauteen. Kirjaimellisesti. Mitään muuta oikeesti, kun tää valaistuksen kanssa kikkailu on vähän haastava. Tää on kyllä siisti tää, mikä kiitos Samsa, kun autoi tän yhden turtlenkaan, niin saatiin tämmönen toimimaan. Nee, se vaatinu... Sä olisit keksinyt sen parissa päivässä itekin sen ratkaisun. Parissa päivässä. Kohtelias meno. No, musta... Sä olit jo oikealla jäljellä, et... Se... Joo. Miten niin oli? No... Oli mulla siellä niin jotain oikeeta koodia. Siellä oli se rakenne oli oikein siinä koodissa. Sieltä vaan puuttu vähän asioita ja sit siellä oli jotain asioita kirjoitettu vähän väärin, mutta sit kun mä korjasin ne, niin sitten... Johan lähti toimii. Onko täällä Tätsen mielestä semmonen... Kuitenkin siellä oli vaan jotain... Please end shut my books. Onko puistoinen olo täällä? Täällähän no, on enemmän mitä monissa muissa servuissa on ollut. Että on taika. Niin se on lähimaallakaan vielä tietenkään valmis. On tää paikka pieni kyllä. Ei siellä mene kirja. Ei, sulla on vielä menee... tuo vuorenpurku tuolla kesken. Niin. Löytyykö sen vuoren sisältä muuten mitään? Joo, levettiin semmonen... Ei. Snap! Sam sai jälkeen mut snap. Lähtee juokseen karkuun. I'm coming honey! Mihin me jätin se ilmatorju totikin? Honey! Mä näen mun pusuja! Klovikani niin ei toimi. Snap! Sä olet vieläkö ne pitsi läpi? Sam sai näki neli lähestymisellä. Oh-oh! Nyt laki. Joo, mä lensin tonne niinku koko puisto toiseen laitaan. Joo. Kun se Twilight Leechikin on hakattu, niin se Twitterkin olisi varmaan helppo. Helpompi. Me odotellaan tätä Mihaki Armori-projektia täällä. No mä odotan niitä joo. Kirjoja. Niitä tulee täällä on, hei, täällä on. Tuu Netheriin. Täällä on Fetterfallin IV-kirjoja. IV-itä taas te 16 kappaletta. Sun pitää aina jättää yksi vaan niihin parreleihin. Siellä on 4 siivin tapauksessa. No antaa pyöriä, kyllä ne parissa päivässä kaikki tulee. Joo.
Nyt tuli mikä kirja? No, ei mennä. Varmaan videolla käyvät tähän loppuun vaikka videolle katsomassa se paikka ja sitten jatkaa tätä naputtelua ehkä. Tylsin video ikinä, mutta joku alkujonto ottaa tuohon ja katsoa. Hei jes, täällä on tullut uusi kirja. Agua Affinity 1. Niitä on näin muutama. Väljennettekö te niitä parreleita vähän nyt? Joo. No kyllä näissä näkee nyt. No nyt on siinä silmien korkeudella katsottu. Niin, no niin. Mä en saa, juu, näin. Ja sitten vaan sitten mä tein tälleen, että tätä voi laajentaa vielä tonne päin, jos loppuu tila. Mut nyt ei tullut kyllä tosi pitkä aika uutsi. Laita pipe. No eipä sillä väliä, että millä pipella ne menee, kun noita pipe ei jäädä boosti. Meillä on vorpali unbreakin efficient, no joo. Hei, miten sitä läpityksen laitetaan? Täällä on tämmösiä... Mä järjestän teille yllätyksen pois. Mulla on pitkän matkan ase. Tuossa on Big Mani. Eikö yksittäinen Big Mani? Pitkän kantama ase, siinä on Big Man. Niin. Tää ei voi tietää hyvää. Heippa. Totas nyt ne jo vihosi. Tänä. No neli sun kimpus. Jos nyt lähet. Tulla alas kyllä. Nyt vaan et lähet tältä Netheristä, niin me ollaan hyvät. Heippa. No. Aaaa, ne no laavat. Milloin sä et saa ne alas? Ne tulee aikana. No joo, puolessa välissä. Mä kävin tämän koplehäkkyrä eilen vähän koristelen, niin mä jätin tuolla sitten nelikävi kylässä. Merki. Joo. Kiitos kylteestä muuten niistä. ei tarvii itse enää craftaa niitä. Tämmönen nätti sydä ei kokki. Mä tein kyllä niitä 15 takia, että ne on siellä barrelissa ne loput, mitä mulle ei nyt on mukana. Hetkinen, uusi kirja. Varo. Minu. Rusala 3. No, tylsä kirja. Repairi. Onko repairi? Ei oo vielä. Mulla on se ainoa. Nyt itselleen näissä laseissa. Mä varmaan se seuraavana. Joo. Itse asiassa mun täysillä autojen kahdella tässäkin, missä oli unbreaking ja repairi. Häh? Missä? Sillä autojen kanterilla. Se mikä toimii sillä mopeessa, niin ei saa stackia laittaa, muuten korruptoutuu koko mappi. Mä käyn tarkistamassa. Jos on, niin sit mä oon ilonen. Sansa, oot huomannut sä ollenkaan, että sä sun haaroissa on kyltti? Sori. Sä et oo pae, hei, tää tehdä tänne peikki. Niin missä niin saat olla repaari? Autojen kanterilla. Se on minun, älä tule kurkkimaan. En ookaan, mä vaan siirrän luota täältä. No niin, lataas nyt tän maailman. Miks sä et muka luota muuhun? No miksikö? En mä tiedä. Tää voi helpottaa vähän tän paikan olotilla. Vai mitä, Samsa? No joo. Jotenkin tuntuu, että mun netti nyt pätkii. Tää Netheri itseasiassa pätkii. Äsken mä olin siellä Farm Auto Enchanterilla, nyt mä olin Nether-portalilla. Täkki. Hieno. Tossa ei liikaa lagaa. No sen saa pois päältä, jos rupee ihan liikaa lagaa. Samsa. Se Redstone viritys. Että sitten joo, kirjat nyt loppuu. Ei se, mitä laittaa. Joo, mä en pysty, mä en pysty chestiä kavaamaan. Kirjat on loppu, niin se lähettää Redstone signaali. Miks mä en pysty chestiä avaamaan? Mä pienen Redstone kikkaa lähettäne. Sulla taas mennä netti tai jotain. Mä en minä tiedä. Mä pystyn tuon Enchanterin avaamaan, mutta nyt chestiä. Aaaa, mikä meidän TPS? 17.10.20. No on se kaupoi, pitäis olla, mutta jokin tällä kyllä nyt syö TPS. Netherissä on vähän viivettä. Täällä on uusi kirja. Tästä onko? On. Katotaanpas. Mä valasin sen tien paikan, sillä näkyy. Repair 2! Jos se on ykkönen, niin se ei oo. Tää on vähän niinku kalastais. Ei koskaan tiedä, mitä tulee. Niinpä. Etkö? Sulla on jotakin verrekkää netissä. Mulla on Cat Reach Server. Nyt tää löytyy. Samsa, ei mulla sulle yllätys. Sitten mä mietin, että jos mun laittaa pieniä puuta. Ei kun. Tai mä voin laittaa mehiläisiä tänne, kun ne priidaa sitten näitä puita ja tulee mutaatioita. Nyt jotain autoa kyllä. Tatsafy, missä sä oot? Mä yritän saattaa tätä chestia auki täällä. Mä tuun sinne. Kun se ei halua aueta sulle. Niin. Tätsä voi laulaa, että ovet ei... Mun niinku YouTube toimii hyvin, kaikki muut toimii, mutta ei tää nyt servu toimi mulle oikein. En sanokaappa kaikki moikka YouTubelle ja... Heippa. Moikka YouTubelle.
Moikka YouTubelle. Moi. Mitä turhaa? Muuten Samsungin sulle piti lähettää terkkuja. Ei tää mitään repari ole.